arvainen kaverikin siinä kattelee niin onnellisen näköisenä pihalle, että mitähän siellä mahtaa tapahtua nyt sitten. Onko Pyry? On. Pyry on siellä. Pyry kattelee. Nyt se Pyry tulee lähemmäs kattelemaan. Katsoiko se ihan vierestä? Pyryhyyppä. Onko Pyryhyyppä? On se. Pyryhyyppämä istuu sohvallaansa siinä. Täytyyhän kaverilla olla nukkumapaikka, vaikka se onkin vähän puolittain vallattu tuolla kaikennäköisellä roinalla, mutta käytyyhän sillä siinä olla sitten. Siitä näkee mukavasti katsella pihalle, että mitä siellä tapahtuu, että jos sattuu vaikka joku tulemaan tai jotain tämmöistä. Pyrtsy. Pyry. Niin. Moro. Moro. Niin. Kuka siellä? Kuka se siinä on? Niin. On. Haiseeko kissa? Haisiko sillä kissa? Kissa haisi kädessä, niin. Jostain noin kissan muona, niin se varmaan niin haistaa sen, että siinä on sitä ollut just sopivasti. Mm. Kyllä. Vanha kaveri. Vanha poika. Onko vanha poika? Vanha poika viiksekäs vai? Kuono harmaa. Mutta se on ollut kyllä itse asiassa aina, että vähän se on muuttunut vanhemman näköiseksi jo, mutta kyllä se vielä on ihan vetreä. Ihan on vetreä vielä. Kutiaako? Kutiaakin sieltä. Noin, kutiaa kauheasti. Kutiaako korvakin? Kutiaa. Rapsun sisäpuolelta ja haukotellaan vähän sen. Ja rapsun sisäpuoleltakin noin. On sellainen. Vähän kutiaa päänahka. Tämmönen se on. On se mua kerran purassu käteen, kun mä yritin estää sitä menemästä nartuille. Kävin kurkusta kiinni ja toin kotia, niin sit se puri mua käteen, kun se luuli, että mä aion kuristaa sen todennäköisesti. Vaikka mä olin vaan tuomassa sitä kotio päin. Niin. Sit se hätkähti niin, että se ei mennyt päästään millään irti, kun se ei tajunnut, että se roikkuu mun kännyssä kiinni. Kyllä.